No niin, morjens vaan kaikille ja tervetuloa tämän videosarjan ensimmäiseen osaan. Tässä sarjassa on tarkoitus kuvata taustalla näkyvään 144S:n entisöintiprojektia. Volvo täytti tänä kesänä 57 vuotta ja nämä vuodet näkyvät etenkin korissa. Kori on alkuperäisessä kunnossaan 60-luvulta, joten pelti- ja maalaustöitä kyllä riittää. Ennen pelti- ja maalaustöitä projektina on purkaa Volvosta moottori sekä vaihteisto irti korista, sisustan purkaminen sekä korin ulkoisten elementtien, kuten puskurien ja etusäleikköjen ja muiden kilkkeiden irrottamista. No minkälaisesta autosta tässä on sitten oikein kyse? Kyseessähän on siis tosiaan vuoden 67 144S Volvo. Auto on alun perin isopappani ostama ja se on kulkenut suvussamme ihan ensikilometreistä lähtien. Vuodesta 2015 eteenpäin se on ollut minun omistuksessa ja toiminut perheemme kesäautona. Tekniikkana tuossa on Volvon P18 punalohkokone, eli 1,8 litrainen kahdella kaasuttimella toimiva bensiinimoottori. Moottorin perässä on neliportainen manuaalilaatikko. Sisusta on mustaa keinonahkaa ja se onkin mielestäni pysynyt poikkeuksellisen hyvässä kunnossa ikään nähden. Lähtötilanne tähän projektiin on jokseenkin hyvä. Auto hyvän säilytyksen ja ylläpidon avulla selvinnyt loppujen lopuksi hyvin vähällä kulumalla ja esimerkiksi moottori on erittäin hyvässä kunnossa. Talven kovilla pakkasillakaan auton käynnistäminen ei tuota ongelmia. Autolla on ajettu vain maltilliset noin 160 000 kilometriä. Kuitenkin toissa talvena talvisäilytyksen aikana käynyt pieni vahinko siivitti Volvon nykyiselle seisontajaksolle ja tähän entisöintiprojektin pariin. Mutta nyt sen suuremmat selittelyt sikseen ja aletaan tarkastelemaan hieman lähemmin, mitä lähitulevaisuus tuo tässä projektissa tullessaan. No niin, ja tosiaan Volvossa on ja tässä projektissa tulee isoimmat haasteet ja haasteet, mutta eniten tekemistä tulee ehdottomasti olemaan näissä kaarissa että sitten tuolla takapäässä. Etupäässä nyt tässä kuljettajan puolella täällä selvästi huomaa, että täällä on maalilohkeilu, täällä on aika paljon kiveiskeymiä ihan tuolla takana, tässä myös edessä. Täällä on ruoste syönyt täältä etupuolelta jo selvästi tätä pintaa. Tää on tosi selvillä kupruilla täällä, mutta tästä ei sormiminen läpi vielä. Et aika hyvin saa kiittää sen aikaista peltiä ja reilua maalin käyttöä. Sitten kun siirrytään tänne kaaren takapuolelle, niin täällä voidaan selvästi huomata, että täällä näissä helmoissa niin on paljon elämisen jälkeä. Täällä on näitä kiveiskeymiä ja täällä on sitten jo täällä alhaalla itsessään jo ihan räjäksi asti ruoste syönyt paikkansa. Etukaaret tullaan molemmin puolen edestä vaihtamaan kokonaan. Peltisepän kanssa on neuvoteltu asiasta ja se on kaikista järkevin vaihtaa koko paneeli. Näitä saa siis ihan suoraan netistä ostettua. Ja tulevissa osissa käydään ihan ensimmäisenä läpi näiden purkamista, koska näiden takaa pitää saada tietää kylkien kiinnityspisteet. Niitä nimittäin saa netistä myös suoraan peltiosina, missä kunnossa ne on, täytyykö niitä vaihtaa, täytyykö niitä hitsata. Mutta hypätään seuraavaksi tuonne vänkärin puolelle vielä katsomaan tuo kaari. No sitten tämä vänkärin puoli. Täällä on ihan samannäköistä kulumaa näissä lokareissa kuin tuossa kuljettajankin puolella. Täällä on ruoste syönyt omaa jälkeään täällä ja täällä on näitä omia patenttikorjauksia vuosikymmenten varrelta. Yhtä lailla kuten kuljettajan puolella, niin täälläkin on ruoste syönyt ihan jopa merkittävästi tätä paikkaa. Pikkusen maali lähtee jo halkeilemaan ja irtoamaan, mutta täältä ei sormi mene kyllä mistään vielä läpi. Siihen aikaan on tosiaan ihan oikeata peltiä osattu käyttää. Vänkärin puoli on yleisesti paljon kiiltävämpi kuin muu auto, että se on selvinnyt ajasta aika paljon paremmin kuin esimerkiksi konepelti ja katto ja kuskin puoli yleisesti, mutta sillä ei ole oikeastaan mitään merkitystä tuloksen kannalta, koska auto tullaan maalaamaan kokonaan uudestaan. Verrattuna sitten tuonne kuljettajan puolelle täältä takaa, niin ruoste on alkanut syömään täältä jo osittain
omaa paikkaansa. Täälläkin on tosi paljon tässä helmassa elämisen jälkiä. Etupää on näiltä osin hyvä, mutta silti, kuten aikaisemmin sanoin, niin molemmat kyljet tullaan tästä kokonaan poistamaan, koska niistä löytyy tosiaan täysin bolt-on ratkaisuja, uusia peltiosia, niin tosiaan ei ole mitään järkeä lähteä näitä uudestaan työstämään ihan aika- ja säästösyistä. Ja tuleepa lopputuloksesta sitten oikein hyvää, kun ne on oikea rautaa ja ei ole mitään kittiä muita härvellyksiä. No, mutta sitten kun hypätään tänne taakse, niin täältä jälleen kerran löytyy tätä meidän rakasta pellin palaamista, eli ruostetta. Täällä ollaan edelleen siis tässä apukuljettajan puolella. Täällä on renkaan takakulmasta huomaa jo, että ruoste paistaa hieman läpi täällä. Tässä on ilmeisesti korjattu jo ajan mittaa tästä ihan pelti tälleen rakoilee ja ruostetta löytyy tästä koko helma-alueelta. Ruoste on alkanut täältäkin syömään jonkun verran, mutta ei niin pahasti kuin tuossa kuljettajan puolelta. Tämä on ehdottomasti parempi kylki, jos nyt pitää kylkiä vertailla. Mutta näihinkin on tosiaan saatavilla netistä täysin peltiosia niin, että tämä koko alue tästä tulee uudestaan ja peltiseppä sitten hoitaa tämän vanhan poistamisen ja uuden liittämisen sitten paikalleen. Parashan tästä totta kai tulisiko tämä koko takakylki, valitaan auringonpaistetta, koko kylki saataisiin näitä myöten irrotettua pois. Saataisiin esimerkiksi hitsaussauma sitten tämän kromilistan taakse kokonaan, mutta sitä nyt ei ole saatavilla. Siihen pitää tyytyä mitä meillä on ja pitää luottaa sitten peltiseppään ammattitaitoa, että se saa sitten ton sauman näiltä kohdilta sitten piiloon, että se ei maalin alta sitten paista. Apukuljettajan puolella ei itse asiassa ole lommoja tai painaumia sen enempää. Tuossa on yksi maalissa viiltojälki, mutta sekään ei niinku painauma ole. Siinä on joku vuosien saatossa tuonut jäljen tuohon kylkeen, mutta ei mitään sen vakavempaa. Näytetään tuo takakaari vielä sitten tuosta kuljettajan puolelta myös. No niin, ja nyt ollaan tässä kuljettajan puolella, takakaari on tässä sillä. Tämä on merkittävästi paljon huonommassa kunnossa verrattuna tuohon apukuljettajan puoleen. Täällä ruoste syö aivan totaalisesti tätä lokasuojaa. Ja no tästä ei sormi vieläkään mene läpi, mutta sanotaan, että ei se kauniskaan enää ole. Yleisesti ottaen niin täällä ei rakoile samalla lailla kuin apukuljettajan puolella pelti, mutta täälläkin näkyy selvästi ruosteen ja korroosion syömään jälkeä sekä sitten tietenkin tämä pyörän takaosa, niin tämähän on aivan loppu. Tästäkään ei sormi vielä ei tule läpi, ei tästä ulkoa kuin sisältäkään, mutta ei sekään ei kyllä kaunis ole. Ja kuten vänkärinkin puolella, niin tämä koko takalokasuoja-alue tulee uudestaan uudella pellillä rakennettuna. Saadaan sitten täysin ruosteeton ja mahdollisimman hyvä lopputulos. Yksi dentti näkyy tässä. Me voitaisiin tulevassa osassa, kun irrotetaan samalla nuo etukaaret, niin voitaisiin katsoa, että mitä tälle pystytään tekemään. Mielestäni tämä tulee ihan näitä saumoja pitkin uusi peltiosa, mutta ihan siltä varalta, että se nyt ei olekaan semmoinen, mitä se on kuvissa ja mitä minä olen ajatellut, niin koetetaan poistaa tuo dentti tuosta pois. Se näkyy aika hyvin tässä ilta-auringossa toi jälki tossa. Mutta sen suurempaa jälkeä tässä niinku ei oikeastaan ole. Alahelmat molemmin puolin, tässä kuljettajan ja apukuljettajan puolella, niin pintaruoste on syönyt täältä alahelmat. Ne tullaan hiomaan ja totta kai maalaamaan uudestaan. Niihin ei tulla rakentamaan uutta peltiä tai laittamaan uutta peltiä. Se on tosiaan niin pintapellissä vielä tämä, että se tulee ihan hiomalla ja sitten paikallispaikkauksella, että siihen ei onneksi tarvitse koskea. Mutta tsiikataan vielä nuo ovet, mitä siellä on tuleva pitää. Ovet tosiaan näyttää oikeastaan joka auton kulmassa samalta. Eli täällä on
Täällä on auton ovien alahelmat on hyvinkin ruosteen syömiä. Ja tätä varten sitten tulevaisuudessa irrotetaan ovipahvit, että jokainen näistä ovista saadaan pöydälle ja hiottavaksi sekä paikkailtavaksi. Nämäkään ei ole missään nimessä läpiästi mätä. Näissä kulkee tosiaan saumat niin kuin nykymoderneissa autoissakin, niin se on syönyt ruostetaan sauman käytännössä pois hiomalla ja pienellä paikkaustyöllä tämä on kuulemma hyvin korjattavissa ja mitään suurempaa paniikkia ei ole. Ja toistaiseksi keskustelujen perusteella niin ovien vaihtoa ei sitten tarvitse miettiä ollenkaan. Jotkut ovet on hieman paremmassa kunnossa kuin toiset. Katsotaan saadaanko zoomattua järkevästi. Esimerkiksi kuljettajan alahelma on jonnin verran parempi kuin tämä kuljettajan takaovi, mutta vaatii siltikin omaa työtä. Yleisesti tästä sisustasta niin ei aloiteta sen suurempia toimenpiteitä. Sisustahan on erittäin hyvässä kunnossa. Maalausprojektia varten joudutaan purkamaan ainakin penkit kokonaan pois takaa että edestä. Sekä myös todennäköisesti verhoilua, ehkä katosta ja sitten lattiasta. No siinähän se nyt alkaa pikkuhiljaa koko sisustakin purkautua sitten. Mutta me ihmetellään sisustan purkamista tulevissa jaksoissa ja sen tarvetta kuinka paljon me puretaan, mutta se me ainakin tiedetään, että nämä lähtee pommi varmasti ainakin irti. Nämä on hyvin simppeliä hommaa, ainakin tosiaan pitäisi olla. Me katsotaan mitä tuleepa sitten tuo meille eteen. Mutta sitten hypätään tuonne, eli konehuoneeseen. Lähdetään ihmettelemään sinne, mitä siellä on tekemistä. Sitten päästään tänne konehuoneeseen tarkemmin käsiksi. Siinä se on meidän Jumala B18 punalohko. Moottorihan tullaan tosiaan irrottamaan vaihteiston kanssa korista kokonaan, samoin syylärit, lasinpesunestesäiliöt, tehostimet, akut. Kaikki mitä täältä irti tosiaan saadaan. Ruostetöitä täällä konehuoneen puolella on tuolla konepellin kiinnityksessä. Tämä on tosiaan aikoinaan silloin kun auto on minulle tullut, niin tämä on paikattu 2015-2016 välisellä aikana ja tämä on silloin korjattu ja massattu. Mutta valitettavasti katsotaan saadaanko kameraa millä tasolla, saataisiko me aurinkoa pikkusen pimentoa, niin nähdään hieman, että tuolta massan alta alkaa pilkistämään ruoste uudestaan. Näitä saa näitä koko konepellin kiinnitysosioita jälleen kerran netistä suoraan peltiosina. Ja se tietenkin vaatii, että konepelti otetaan pois. Konepeltihän menee muutenkin maalaukseen, että se nyt ei sinänsä iso homma ole. Mutta tuota tullaan tarkastelemaan tulevissa osissa, kun päästään pikkusen tarkastelemaan tuonne tarkemmin tuota tilannetta, kokeilemaan vähän meisselillä ja tutkailemaan vähän tarkemmin, mikä se tarve sille on. Mutta se pitää tehdä myös hyvin nopeasti, koska peltiosia pitää päästä tilaamaan. Sitten päästään tänne ehkä isoimpiin huolenaiheisiin. Täällä, missä lamput kiinnittyy keulaan, niin täällä lamppujen alaosassa on vesi päässyt makaamaan ja se on sitten syönyt molemmin puolin. Täältä varmaan näkee ehkä kaikista parhaiten, kun aurinko ei paista. Ruoste on syönyt tämän kulman täältä kokonaan. Nämä laitetaan nämä kulmat kokonaan uusiksi sekä tietenkin maalausurakka kokonaan täältä konehuoneen alueelta. Lisäksi täältä etusaleikon takaa syyläri edestä about-arallaan noilta kulmilta, niin siellä on iso tyhjä tila ja siellä on sitten päässyt myös vesi makaamaan paikkapaikoin hyvin pienissä kohtaa ja pintapelti on sitten vesi syönyt. Ja se on about-arallaan tämän näköistä. Ne osat täällä, täällä sisällä, minne meillä kamera nyt ei ulota, niin sekin tullaan hiomaan ja maalaamaan uusiksi. Onnellista tässä on se, että vielä ei mistään kulmasta toistaiseksi ole mennyt meisseli läpi, joten ongelma pitäisi olla vielä toistaiseksi hyvin minimaalisia tällä sektorilla. Mutta me tarkastellaan lisää tätä tilaa täältä välistä, kun me saadaan tulevissa jaksoissa näitä ylimääräisiä härpäkkeitä irti. Yleisesti moottorista, niin moottori on erittäin hyvässä kunnossa. Se käy
se käynnistyy ja se toimii erittäin hyvin. Ainoastaan sellaiset asiat, mitä tullaan tekemään, niin pakosarjan tiivisteet tullaan vaihtamaan. Ne hieman vuotaa öljypaskaa tälle alueelle koria, niin kuin täällä hieman ehkä näkee suodattimissa ilmanputsareissa, että täällä on tämmöistä niin öljynuhjua, niin se tulee ihan täysin tuosta pakosarjasta. Pakosarjan tiivisteet tullaan vaihtamaan tulevissa osissa. Kaasarit todennäköisesti puretaan myös. Sieltä pitää kalvoja vaihtaa, mutta sitä tarkastellaan myös sitten myöhemmin, että missä vaiheessa sitä tehdään. Tehdäänkö vielä nyt vai tehdäänkö ensi vuonna, kun ajokausi saadaan uusiksi käyntiin. En tiedä vielä, ihmetellään sitä vielä tulevissa jaksoissa. Sitten tehostaja. Tehostaja on alkuperäiseltä väriltään pikimusta, mutta kuten tästä näkyy, niin ruoste on syönyt tämän pinnan käytännössä kokonaan. Et samalla kun me koko tämä konetila puretaan tyhjäksi, niin tarkoitus on ottaa tästä tämä kuori ja puhalluttaa se ja maalauttaa sitten. Tämä me saadaan autotallimaalauksena tehtyä ihan nätin näköiseksi. Tämä ei tosiaan mitenkään isosti julki ole. Ja saadaan sitten sille se oma alkuperäinen maali sitten semmoiseksi niin kuin se kuuluukin olla. Nesteet alkaa olemaan aika tummanväriset. Näistä ei voisi kyllä sanoa enää, että fresheimmästä päästä ovat, mutta totta kai kun nämä puretaan kaikki pois, niin nesteet tiputetaan pois ja sitten kun päästään takaisin kasaamaan, niin ilmataan ja laitetaan uudestaan jarrut sitten puhtailla nesteillä paikalle. Mutta se oikeastaan siitä sitten moottoritilasta ja käydään nopeasti vielä tuolla auton takana katsomassa, mikä se tilanne on. Kansi kiinni, omaiset on nähneet. No sitten, ollaankin täällä takapuolella. Täällähän on kans yllättävän vähän tekemistä. Otetaan nyt tästä takaosasta pois täysin nuo kaaret molemmilta puolilta, mitä käytiin läpi. Maalipintahan tässä varmaan näkee kaikista parhaimmin. Tämä on todella kulunut. Tässä ei ole kiiltoa. Se ei ihan kamerassa näy niin hyvin, mutta paikka alkaa mielestäni niin kuin enemmän pohjamaali väriä muistuttaa, mitä sitten niin kuin omaa väriä. Sitten täällä on näitä pieniä nirhaumia. Nämäkään ei siis syviä ole, ne on niin kuin enemmän, että joku on raahannut tästä. Täällä sama, nämä ei syviä naarmuja ole, nämä enemmän kosmeettisia tässä niin kuin maalipinnassa olevia asioita. Mutta nämäkin saadaan kaikki unohtaa, kun saadaan täysin uusi maali paikalleen. Ehkä semmoinen kans tulevassa jaksossa, missä koitetaan tämän kulman sitä denttiä hoitaa kuntoon, niin samalla koitetaan ottaa tässä on joku osunut tähän taakse, sitä vähän lähtee maalia tosta ja tässä on painauma. Koitetaan saada tuo kans suoraksi ja se onkin sitten oikeastaan peräosalta siinä. Alahelmat kans täällä takana, niin nämähän on hieman ruosteen syömät. Tämäkin jälleen kerran hionta ja pienellä korjaustyöllä niin täysin kunnostettavissa. Tämäkään ei niin kuin läpimätä ole tämä pelti. Kai jälleen kerran saadaan kiittää 60-lukua ja maalin määrää, kun autoja on tehty. Tällä ei tarvi sen valtaisaa työtä sitten tehdä enää. Käydään vielä nopea läpi tarkemmin noi kaikista pahimmat kohdat tuossa konepellissä, että sitten tuossa katossa, mitä siinä oli vielä tosiaan tekemistä. No tässä näkyy tämä auton katon jälki aika hyvin. Tämän jälkeä, tämä on niin kuin syvää koko maalin syönyttä jälkeä. Tässä on pieni painauma ja sitten tuo jälki jatkuu tuonne ihan toiselle puolelle asti tuolle alueittain. Tässä kävi tosiaan niinkin ikävä asia, kun meidän pressutalli, missä tätä autoa säilytettiin, niin sitä katto hajosi lumenkuormasta ja sitten katon palkit paino sitten tähän näitä pieniä jälkiä. Toisaalta onnettomuudessa, että se tapahtui, koska koko entisöintiprojekti, maalaus ja muut mitä tähän tehdään, ruostesuojatyöt, niin ei varmaan vieläkään oltaisi tekemässä. Et sinänsä onnettomuudessa, että tässä on nyt joku oikeasti iso hyvä syy lähteä tätä projektia sitten tekemään. Konepellistä löytyy yksi jälki ja se on tässä. Tämäkin on
katon kaltainen. Tää on koko maalin syönyt naarmun jälki. Samasta syystä kuin kattokin. Tää ei ole niin paha, mitä toi katto. Tää ei ole niin syvä ja tässä ei ole painaumaa, toisin kuin tuossa katossa yhdessä osassa. Mutta nämäkin otetaan kiinni, paikataan ja tästä tulee sitten niin konepellisesti katonkin osalta niin kokonaan kuin uudet. Mutta siinä alkaakin pikkuhiljaa koko auto olemaan ja meidän projekti käytynä läpi, mitä huolia, murheita ja muuta meillä tässä autossa on. Ei mitään, seuraavassa osassa niin lähdetään purkamaan tosiaan nämä etulokaarit sekä koitetaan paikkailla tuolta takaa pieniä painaumia ja selvitetään sitten tästä etenkin täältä lokarien takaa noin kiinnityspaikat. Tarviiko niihinkin tilata lisää uutta peltiä. Kiitoksia tästä, kun oot näinkin pitkälle itsesi löytänyt ja kommentoi tuohon alas, että onko tämä ihan täysin tuhoon tuomittu projekti vai ei, vai voiko tässä vielä tämä 144 S pelastua. Nähdään ensi osassa ja siihen asti niin näkemiin ja ajamisen iloa kaikille. Myyri. Myyri. Myykö? Joo. Niinkö on? Saanko sitä? Au, au. Joo.